Moi, mä oon Rintamäen Heidi ja aivan ihanaa, että sä oot täällä Toisenlainen tapa tuntea työpajassa. Ja työpajahan on siis tietoista tunnetyöskentelyä sieltä sydämen viisaudesta. Ja siinä opetellaan ottamaan tunteet vastaan kehon kautta. Työpaja on lähtenyt mun omasta tarpeesta tehdä tuntemisesta helpompaa, tehdä kaikista tunteista mun ystäviä. Koska mä oon aika lailla koko mun elämäni kokenut, että tunteet on ollut hirveän vaikeita vastaanottaa. Ne kuormitti, ne sai mun hermoston stressitilaan ja sit myös keho ja mieli alkoi voida huonosti. Ja sit oman kehollisen tunnetyöskentelyn kautta vihdoin tuo tunneenergia ja noi tunnelukot alkoi purkaantua sieltä omasta kehosta, sieltä omasta alitajunnasta, joka auttoi mua sit oivaltamaan, että miten se tunneenergia siellä kehossa ja alitajunnassa toimii, miten sitä voi käsitellä tietoisesti ja miten sen voi vapauttaa, ettei se enää sairastuttaisi meidän kehoa ja mieltä, ettei se enää kuormittaisi sitä meidän arkea. Vaan me pystyttäisiin nauttimaan siitä meidän elämän kokemuksesta, kaikista niistä elämän kokemuksista, kaikista tunteista, koska niillä jokaisella tunteella on jokin tarkoitus, niillä on meille jokin viesti, niin meidän tulisi vastaanottaa se tunne ja kuunnella sen tuoma viesti. Ja jos me jätetään noita meidän tunteita kohtaamatta ja sieltä tunteiden takaa niitä tarpeita täyttämättä, niin se muuttuu lopulta ahdistukseksi. Ja kun mä lähdin kohtaamaan omia tunteitani, mä sain tilaisuuden muuttaa sieltä mun tunteiden takaa niitä mun omia uskomuksia, jotka vaikutti sit siihen mun omaan elämän kokemukseen ja mun omaan toimintaan. Ilman siis, että mun tarvi lähteä ensin muuttamaan ulkopuolelta jotain, vaan me voidaan lähteä muuttamaan ainoastaan itseämme, omaa toimintaamme, omia näkökulmiamme. Ja vasta sitten se ulkopuoli alkaa vastaamaan tähän muutokseen ja muuttumaan sen mukana. Eli työpajan tarkoitus on opettaa meille tietoista tunneenergian käsittelyä, joka tarkoittaa tuntemisen siirtämistä päästä sydämeen, jolloin me lakataan ajattelemasta niitä tunteita ja opetellaan ottamaan ne vastaan kehon kautta, tuntemaan sydämellä. Jolloin se meidän yhteys sinne meidän omaan sisäiseen viisauteen vahvistuu, se meidän oma sisäinen ohjaus selkeytyy. Ja meidän hermosto pääsee rauhoittumaan ja silloin meidän keho pääsee palautumaan ja parantumaan. Työpajassa tutustutaan siis tunteisiin, mitä ne tunteet on, mistä ne tulee. Sitten tutustutaan myös tarpeisiin siellä tunteiden takana. Opetellaan ymmärtämään niitä omia tarpeita. Lisäksi opetellaan muuttamaan tunteeseen liittyvää reagointimallia, toimintamallia. Eli kun me istutaan sen tunteen kanssa, me saadaan tyhjä tila siihen tunteen ja toiminnan väliin. Ja silloin me saadaan valita, mistä energiasta käsin me reagoidaan ja mitä energiaa me saadaan takaisin. Ja lopuksi vielä sit tutustutaan tunnelukkoihin ja niiden purkamiseen kehosta EFT-meridiaaniterapian avulla, joka opetetaan itsehoitomenetelmänä, joka auttaa sit niiden tunteiden siellä arjessa tullessa vapauttamaan noita tunnelukkoja sieltä kehosta. Joten kun me opitaan ottamaan meidän elämässä kaikki tunteet vastaan, ilman, että me koetaan niistä uhkaa, niin silloin meillä säilyy siellä meidän arjessa se mielenrauha ja se läsnäolon taito. Koska meillä on lupa tuntea ilman syytä, koska meidän mikään tunne ei tarvitse syytä. Ja järki ja sydän kun taistelee, niin sydän voittaa aina. Joten mielen avulla tehty päätös ei monestikaan ole pysyvä. Eli jos me halutaan oikeasti muutosta, joko meihin itseemme tai meidän ulkopuolelle, niin meidän täytyy lähteä hakemaan sitä muutosta sieltä meidän tunteiden kautta. Joten mä oon tosi innoissani siitä, että sä oot nyt tässä,
koska mä oon itse saanut näistä ihan valtavan avun mun omaan elämään. Mä oon oppinut sen, että tuli mitä tahansa, tuli tunne mikä tahansa, niin ne tunteet on aina mun käsissä. Mä pystyn valita, mitä mä sillä tunneenergialla teen, minkälaista elämää mä itselleni luen. Ja tätä kautta me tullaan muuttaan maailmaa, koska kun me muututaan, niin maailma muuttuu meidän ympärillä. Joten siis lämpimästi tervetuloa mukaan muutosmatkalle sun omaan sisimpään. Mä voin luvata, sun elämä ei koskaan enää tule olemaan entisensä, joka on aivan mahtavaa. On aivan mahtavaa, että me saadaan tilaisuus laajentaa meidän tietoisuutta, ymmärtää elämää ja luoda siitä erilaista. Tervetuloa mukaan!